No niin, jo edellisessä jaksossa, ei kun, mitä minä olin sanomassa, terve, pitää sanoa ensin, se on hyvä. Edellisessä jaksossa tehtiin sitä jalkakulkua tuohon, noin tota systeemiä, no ja tiedätkö te mitä minä huomasin? Nee, miksei kukaan minulle sanonut, katsokaa nyt. Aina pitäisi laskea kunnolla, ennen kuin tekee 1, 2, 3, 4, 5, kyllä, tämä on ihan oikein, hyvä. Hienosti tehty. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kattokaa, onko oikeassa kohdassa? No ei oo. Kaikki matalaksi tuosta noin. Sitten tehdään uudestaan. Huh? Pitäis vähän tuolta tarkkuutta. Oi voi voi. 1, 2, 3, 4, 5. Tuossa se pitää. No niin, sinne. Tuohon. Tuohon. Tiedätkö te, minkä takia tämä pätkii? Minä en tiedä, mutta en kerro teille. Mutta minä niin siirrän nyt tämän tästä näin ensin. Vedin tuo jo tuosta auki. Siirrän tämän nyt ensin tästä paikalle. Ja sitten jatketaan tämän jalankulun kanssa. Tässä pari hyvää ideaa on, mutta katsotaanpa sitä sitten ihan pian. Eli hetki pieni. No niin, pieni hetki meni ja se, minkä takia se edellinen video pätki, oli tietenkin se, että minä renderoin sitä edellistä jaksoa samalla, kun rupasin nauhoittamaan jo tätä. Ajattelin, että kun tässä nyt on tätä aikaa ja saumaa, niin nauhoitellaan ja tehdään. Tosiaan, korjasin tuon, nyt se on se 12345, 12345, 12345, hyvää. Tämä meidän pitää siirtää. Otetaan tähän vaikka nuo. Koska tähän tulee se jalkakulku. Minä tosiaan katoin sen edellisen jakson päätteeksi, että mitä me rakennetaan tässä, se on tosiaan holovikäytävä. Pistin sen edellisen jakson kuvauksenkin jo. Kyllä, ei ole kirvestä mukana käyvänpä hakemassa. Mistä me päästään ylös tuolta? Käydään hakemassa se kirves. Vedetään ne kurpitsat pois sitä, koska minä ajattelin tehdä siihen lattiaan. Täällä meidän työkalulaatikossa meillä on tämä meidän huippukirves. Korjasin sen timanteella, kun ei ole mendingiä siinä vielä. Pitäisi olla, ei oo. Eli otetaan nämä nyt pois tästä näin. Mitäs? Niin, ensimmäisenä mennään tähän. Minä ajattelin, että mä olisin käyttänyt näitä bone-blokkeja tässä näin. Eli että oltaisiin saatu niinku niistä tehtyä hienosti tämä, mutta se ei kannata, koska se tekstuuri ei näy sen viritelmän alta, mitä minä teen. Pitäisi olla muuten tuommoinen tuolla. No, pitäisikö meidän nyt ottaa tuosta 1, 2, 3, 4 puuta tuosta noin. Tehdään tuota tommonen crafting table. No niin. Hyvä. Mennään tuonne noin. Otetaanpa se tuosta vielä nyt, kun tänne tultiin. Tuotakin sitten saadaan tehtyä oikeanlaista. Elikkä, täällä pohjankaivoksellahan meillä on sitten käytössä muutamia erikoisreseptejä. Asioita helpottamaan. Yksi niistä on se, että me saadaan tätä savea tehtyä näin. En tiennyt aikaisemmin tätä ollenkaan. Nyt tiedän. Mutta eihän meidän savea pitänyt tehdä. Eihän minun pitänyt savea tehdä, kun minun piti tehdä sitä konkriittia. Mitenkäs se olikaan? No hyvä, että nyt käytin. No tehdään sitä perinteisellä menetelmällä. Katsotaan riittääkö tuo concrete, white concrete. Mitenkäs se menisi? Ollaanko me nyt yhtään? Ei kun ei mennä niin kato. Ensin tarvitaan tuota noin. Sitten tuolta. Tehdään tällaisen. Ja nyt on ihan varma, en ole vielä, että käytetäänkö tätä concrete powderia vai tehdäänkö sitä ihan sitten niinku kunnon savea. Katsotaan nyt sitä sitten vielä. Sitä pitää mulkoilen sitä, mutta ajattelin tosiaan käyttää nyt näitä green glazed terrakottapalasia tähän näin. Ja ajatus oli vähän, että tehtäisiin tällainen kuvio tähän näin. Tässä käy huonosti. Noin. Ei. Mitä? Ei kun ei tämä ei kuulu tulla tähän. Otetaanpa sitä läpi. Noin. Sehän piti mennä itse asiassa niin kuin näin. No niin. Tullaan tänne asti tällä näin. Joo. Ja sitten mennään tänne ja tehdään näin. Ja loppien kohdalle lyö aina valkosta. Noin. Olin kattavina, että näitä tulee oikein. Sitten lyön tuohon vielä noin. Ja noin ja noin. Tämä näköjään taas vähän nykii tämä minun video. Ei, mitä tein justi? Tyhmä mies.
Ei tähän tuu vielä tällaista. Minä ajattelin, että tehtäisiin niinku... Mitenkäs tämä meni? Näin, näin. Tuo tämmöstä hauskaa nelilehteä. Ei... Nelilehtinen alipa, apila. Juu. Sitten kato lyön tähän. No niin, lapiolla tämä kikka vis nopea nopeampaa, mutta näköjään hakataan sitten nyrkillä. Tehdään tämmönen outline tähän näin. Tonnekin muuten itse asiassa varmaan joutuu tekemään, niin joutuu. Katsotaan mitä tässä tulee, tuloko sanomista taas niin kuin yleensä. Tuohon. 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 Elikkä tarkoituksena oli tehdä niinku joku tällainen tähän näin. Tällä nyt ehkäistään niitä hirviöiden ilmestymistä taas. Ja ajattelin, että siihen voisi tulla semmoista vähän niinku näköä tällä sitten enemmän. Katsotaan, jos pistetään. Jostakin syystä pitää aina tehdä näin, kun en tiedä. Jotenkin vaan se tuntuu luonnolliselta. Kyllä te tiedätte. Noin, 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 noin. Ohohoho. Niin tosiaan se bone blockin tekstuuri näkyy niin huonosti tuolta alta ja se on suhteellisen kallista palaa, niin tuota... Ajattelin, että tehdään tämmöisellä. Tämä nyt näyttää ihan... siedettävältä. Katsotaanpas nyt vielä. Näyttäisikö se nyt... Tämä on tosiaan yksi tapa tehdä, ja sitten tämä toinen olisi tietenkin tehdä sen. Otetaanpa nyt se lapio tuota, kun se on monikäyttölapio. Noin. Tehdään. No, kato. Ghost blocki. Missä oot? Tuossa olit. Noniin. Liian nopea lapio. Tuosta. Noin, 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 noin. Vaihtoehtoisesti voitais tosiaan tehdä se tällä bone blockillakin. Tuossahan se oli minun sormen alla. No en tiedä, kyllä se saattaa sittenkin näyttää paremmalta. Katsotaan, katsotaan. Aina pitää vähän kokeilla ennen kuin rupeaa tekemään, se on ihan hyvä sääntö. No niin. Katsotaan tuolta noin. Noin. Kato, ihan turhaan pistin muuten sen toisen kerroksen sinne alle, eihän sitä mitään hyötyä ole. No niin. Tää näyttää paremmalta tämä bone block. Nää on sitä mieltä. Kyllä me sillä mennään tämä. Se on ihan selkeä homma. Elikkä minäpäs tein tämän nyt tuolla Bonepokilla sitten valmiiksi asti ja... Katsotaan, että miltä se näyttää sitten sen jälkeen. Eikö? Noniin, hetki pian. No niin, ja vielä ihan kokeen vuoksi laitoin tuota valakosta konkriittiäkin betoni. Betoni? En tiedä. Ei näytä minun mielestä niin hyvältä kuin tuo luu. Mennään sillä luulla, se näyttää paralta. Pieni hetki. No niin, ja tämähän rupeaa näyttämään aika valmiilta tässä näin. Pistetään näitä vielä parit tähän näin paikallensa noin. Luuthan meiltä loppuu näköjään ihan kättelyssä taas. Ja lasikin näköjään. No sitä on onneksi tuolla jemmassa vielä, mutta... Katsotaan nyt vähän, että... Miltäs tämä nyt oikein näyttäisi? Näyttäisikö se miltä? En tiedä. Vähän on semmonen epäilevä olo, että mitenkä, onko hyvä, onko huono, meneekö uusiin puihin, toimiko TNT, melkein kato tehtiin se kokonaan tässä. Noniin, tuosta nyt tulukaapas tänne lasin palaset, noin, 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 joo, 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 ja juostaan taaksepäin ja tuohon pitää vielä jotakin keksiä. Ei nyt justiin sattunut olemaan kaikkia palikoita mukaan. Mutta mennään tuonne pimiä aikaa vielä, kun hyvää aikaa on, niin tuosta mattopalkattu. Siellä on lima. Tämän takia minä asun suolla. Mutta joo, kyllähän se ihan hyvältä näyttää. Ei siinä sillä lailla. Eikö? Ihan niinku ok näköinen. Kyllähän se kelepaa kattala. Vähän se on värikäs minun makuun, eli yleensä en tee kauhean tämmösiä värikkäitä juttuja, mutta nyt ei. Seuraava juttu. No, tehdään tuo nyt sitten vielä jossakin kohtaa, mutta... Mitä minä nyt ajattelin? Taas. Ihan ilman lupaa. Vettä juon tällä kertaa, eilen juoin viiniä, mutta ei minä sitäkään paljon juo. Örp. Mitäs se oli? Tuota aitaa.
Tuota noin. Eikö oo? Ei. No äkkiseltään tehdään tosta vähän lisää noo. No tehdään tuolta. Pimeetä puut. Tuolta ja sitten vielä noista tehdään vaikka tikkuja. Noin tikkusia. Ei. Näistä. Noin. Tuolta heittää vaikka tuohon hetkisen aikaa. Tuolta sitten Dark Oak Fence tehdään. Sitten sitä menee moneen eri paikkaan, kun minä käytän sitä paljon. Tehdään reilusti, niin on se seuraavallakin kerralla. Mietin tosiaan näitä. No niin, sinne monttu nyt sitten. Tullaan nyt pois sieltä. Sakkeus tulee alas puusta, kaupungissa on Tivoli. Niin, ajattelin, että nämä välit tästä. Aha, sinnekö menit? Siellä nyt ihan mahdottoman hyvä. Nämä välit olisin tästä täyttänyt jollakin tavalla. Mutta siihen liittyy yllättäen pieni juttu. Niin kuin aina on joku pieni juttu. L5. Katsotaan justiin jää tuonne vielä. Sieltä mennä saatan ottaakin. En tiedä näyttääkö tämä nyt sitten niin hyvältä ollenkaan. Ei se kyllä näytä. Jos ihan totta puhutaan, ei oo hyvä. En tykkää yhtä. Otetaan pois. Elikkä tämä välys nyt pitäisi sitten tästä näin selvittää, että minkälainen se voisi olla. Vähän tuossa nyt haittaa ja harmittaa tämä. Että se multa tuossa nyt sotkee tuota yksi vaihtoehto. Mitä näissä voipi käyttää, näissä koristelleissa tämmöisiä juttuja, niin voidaan hakea tuota noita rappusia. Taas me juostaan ja sitten video näyttää tyhmältä. Näyttää huonolta, ei tyhmältä. Otetaan täältä näitä rappusia, kokeillaan vielä vähän. Tämä on yksi semmonen jippa, jolla saadaan vähän tota variaatioa tuohon. Voidaan pistää niinku näin. Oho, puuttu lasi siitä. Pitääkö laittaa paikalleen? Pitää. Tuosta, noin. Ja tuosta nyt sitten vaihtelevalla menestyksellä. Katsotaas. Tämä nyt ehkä voisi näyttää sitten niinku joltakin, ei kookki. Ja jos tuota niin tuota laittaisi niin nyt sitten molempiin puoliin jonkun verta. Näin nyt tietysti. Katsotaan, että mistä kohtaa ne oviaukot tulee tähän meidän holovikaareen. Joka tosiaan sanakirjasta piti katsoa. Minulla on käynyt alasimen kanssa samalla tavalla. Minä en muistanut, mikä se on suomeksi. Ei tullut mitään muuta kuin Anvil mieleen. Enkä rupea lausumaan sitä oikein, kuin en osaa. Mutta niin. Tämä olisi nyt yksi optio sitten. Minkälaista voitais tuohon tehdä. Sitten jos niinku tehtäis tuonne päin tuosta pathwayta jalankakäytävää, niin jalankulkua, niin sit se ehkä jatkuisi näistä kohdista. Elikkä voitais kiskasta niinku vaihtelevasti niitä reikiä 1, 2, 3, 4 ja tähän tulee 5. Kolmonen voisi olla auki, elikkä otetaan tuota laapio. Teipio XP tuolta. Ai niin, meillä on inventaario taas täynnä kuraa täällä. Kirjaimellisesti justin crashia tuossa hakkasi. Pistetään. Olisiko ne tällaisia jotakin? Mitä luulettu? Sitten laitettais kivet vielä tuonne paade alle. Ja sellainen se voisi olla. Tehdään, laitetaan tällaiset ne ainakin alustavasti. Ja sitten otetaan ne pois kun kyllästytään. Eli sun piirtein huomenna viimeistään. Tehdään tuollaiset siihen. Ja sitten, mä mietin nyt tätä holovikaarta tässä näin, tätä nimenomaan tätä kaariosuutta. Minä tavallaan nyt haluaisin siihen kuitenkin jonkun sortin välirakenteet. Minkälaista voisi olla sitä, minä en tiedä. Ja nyt haetaanpas täältä nyt sitten. Täällä meillä on tätä, no niin. Jos nyt pistettäis pikkusen tätä tavaraa, täällä on kaikenlaista. Joo, tänne nyt ne on kaikki sitten sekaisin kohta. Justiin tällä tavalla käy, kun pistää väärin laatikoihin tavaraa. Pistetään tänne valkoisia juttuja. Se oli niinku se alunperäinen ajatus. Valkoisia. Noniin. Noin. Noniin, nyt on inventaariossa tilaa. Mitäs me oltiin tekemässä? Mitä kaaria? Noniin, oliko meillä sitä puuta vielä? Ei ollut. Otetaan tuolta noin sitten Dark Oak Woodia. Se tosiaan on minun lempipala ja pääpuutani tässä pelissä, se jotenkin vetoaa minun syviin tunteisiin. Nyt mitenkä me tehdään tämä? Mihinkä kohtaa me voidaan vettää tukipuut? Oisko?
Tuleeko häntin näköinen? Ei oo hyvä. Eihän ookaan. Ei oo yhtään hyvä. En tykkää sitä niinku alakuunkaan. Yksi tapa mitä minä oon käyttänyt on tämmönen. Oho, ihan seiniä päin. Katsokaapas. Kun sitä ei osaa. Sitä on ilmoilla paljon. Ei tuu hyvän näköinen. Ei mene hyvin. Ei. Tämä on poissuljettu vaihtoehto. Minä näytän kuitenkin mitä minä meinasin tehdä. Täällä nyt. Olen käyttänyt tätä paljon kattokoristeena. Tuohon noin sitten pistetään vielä. Tuommoinen. Tämä oli itse asiassa sitä hullulta kanadalaiselta alun perin kopioitu. Ottaa katsoa Etho-videota, se on aivan maaginen mies. Ei! Maaginen mies tekemään näitä hommia. Vaikka ei builderi varsinaisesti olekaan, niin osaa kyllä senkin hommaa. Tosiaan yksi tapa tehdä näitä kattolampujuttuja ja katovalaisuja, että ne on pistää tuota glowstonea tuohon. Tämä näyttää ihan nätiltä, mutta niin kuin huomaatte, niin se ei tähän rakennelmaan on nyt sovikku. Se on ihan väärällä korkeudella ja sitten tulee tuommoinen, ja jos sitä, niin sitten se pitää tuolta. Ja ei, tämä ei ollut hyvä. Mutta tuommoista voi käyttää, jos haluaa. Minä siinä minun yksin pelissäkin käytin samanlaista. Se oli tosin sprusea, mutta se on sama rakennella. Tämä ei ollut hyvä. Yhtään. Eli se jää nyt vielä mysteeriksi. Minun pitää sitä varmaan pähkäällä ja lyödä vähän taas päätä batteria. Ajatella, että mitähän se voisi olla. Mutta sitten. Sovittiin, että kolmonen olisi se, mistä menee ovet, niin... No eihän se nyt niin voi olla. Tästä pitää mennä ovi. Ei kyllä se menee niin. Sitten tuosta menee ja tuo on tukossa. Oh, voi. Hyvä miettiä näitä ovia, kun ei tiedä vielä mennäkö ne mennä. Mutta niin. Jotakin tällaista kuitenkin, jos tähän tehdään nyt ja... Jaa. En tiedä, minä jaarittelen. En tiedä mitä on sanomassa. Ei oo hyvä. Joku tässä nyt kuitenkin vaivaa kamalasti. Eikö? Tämä on ihan hyvä tämä maa-osuus tässä. Kyllä. Tämä ei oo hyvä. Entä? Jos otetaan tuota... Superlapiolla vähän multaa. No, mitäs olin tekemässä tuot? Entäs jos sen tekis näin? Näyttäisikö hyvältä? Pystyykö kattoo tästä? No itse asiassa. Tämä olisi ihan vaihtoehto. Tämmöisellä me kulkaa mennään. Eli katsotaan sitten vielä. Ihan niinku mittatilaustyönä lyödään tähänkin. Näin, joo. Noin. Joo, kyllä me mennään tällaisella välyksellä siinä ja sitten tota... Menisikö se nyt se Dark Oldia pistetään tuohon. Ollaan käytetty tämmöstä. Oho, no niin. Tästähän muuten tulee se oviaukko nyt, että turhaan me tätä tukkoa laitetaan. Noin. Sitten tähän väliin me ei voitais keksiä nyt sitten jotakin tämmöstä koristetta. Rumeluuria niin sanotusti. Mitä jo sypättäis tuonne. Tuleekohan tästä hyvä? En tiedä. Noin. Nythän tästä tulee sillä lailla, että hauskasti, että tässä ei sitten pääse läpi ollenkaan. Mutta onko se hyvän näköinen, se on toinen asia. Pystyisiköhän sen kanssa elämään? Mitä sä luulet? Vähän on nyt semmoinen, että pistää rasvuttaa päät. Kyllä me varmaan tuon kanssa voidaan elää. Ainakin nyt näin alustavasti. No joo, antaa se olla. Tämä nyt kuitenkin on tämmönen ja minä vinistelen tämän tästä vielä näin. Ja sitten tehdään tonne päin vielä samaa systeemiä. Ja tonne päin nyt ei tehdä vielä mitään, mutta tehdään tonne päin tästä kolmannen reijän kohdalta kuitenkin. Ja tehdään se tonne aitaan asti. Ja... Sitten tästä ehkä tehdään kanssa. Katsotaan nyt vähän miten joudutaan ja jaksetaan. Mutta siinä olisi kuitenkin nyt se meidän holvikaari. Holvikaaren... perusteet, mitä tähän rakennelmaan tehdään. Kyllä se nyt ihan näyttää hyvältä. Eikö? Menettelee? Kyllä, ei, poissa. Joo. Olkoot nyt näin. Ja.
Hypätään yhteen toiseen paikkaan nyt tässä vaiheessa taas, kun se rupeaa puuduttaa katsella tätä, kun tämä on niin okay. Hetki pieni. No niin, taas viikko vierähtänyt siitä, kun edellisen kerran pelaillut. Ja pikkusen on tehnyt muutoksia, asentelin tuommoisen Optifine-systeemin tähän. Grafiikkojen pitäisi näyttää pikkusen erilaiselta, jolla on tosiaan nyt sitten vähän eri paikassa. Niistä kyläläisistä on ollut puhetta ja pitää ruveta taloja ja pylypyröitä rakentelemaan, niin minä olen tänne suolle nyt sitten vähän tänne. Eli tuossa nyt on se meidän talopylypyrä tuossa. Joo, ja tuolla tehtiin viimeksi sitä systeemiä. Mikä se nyt oli? Holovikaari. Niin, sitä tehtiin viimeksi tuolla. Ja tuo tosiaan saatiin tuo talon seinät kuntoon tuosta noin. Ja ne on nyt tuonne ylös asti. Ja sitten tuommoiset pilvet minä laitoin vahingossa tuohon noin. Ne pitää ottaa pois. Mutta Optifinein tosiaan laitoin, ja niin kuin huomaat, että grafoihin on tullut pikkusen muutoksia, näyttää vähän erilaiselta. Ja mä ajattelin, että tänne suolle, tai on tänne suolle nyt rakentanut jo tällaisen tuva. Kyllä. Tämä on vähän niin kuin sitä tyyliä nyt, mitä minä rupeen käyttämään tässä. Eli ikkunoihin tuommoista koristetta ja sitten tuollaista ja tuollaista ja tuollaista. Täällä on vielä vähän hommatkin. Mutta niin kuin yleisesti ottaen tämmöiseltä pitäisi ruveta näyttämään näiden taloja, mitä minä tänne suolle teen. Pikku se on vielä kahden vaiheella, että miten niin tämäkin vähän näyttää höntiltä vielä. Ei ole hyvä, niin kuin tuossakin korjattavaa olisiko, sehän pitäisi voi tehdä semmonen noin tuo tiekkö. Katsotaan sitä nyt. Koitetaan nyt saada tämä silleen niin kuin, tämä jakso hoitoon tällä. Katsellaan vähän, että mitä ruvetaan tekemään seuraavaksi. Ja tosiaan, on tänne nyt sitten, nyt mulla on ihan omia lehmiä täällä ojassa. Kyllä. Minä olen niitä vähän kasvatellut tässä, en ole vielä kauheasti jaksanut eikä viihtinyt. Joo, niitä sitten kasvattelin tuossa noin vielä. Ja. Sitten minä rakentelin tänne tämmösen. Tämä toimii vähän huonosti vielä, mutta kyllä se jotenkin toi. Tuota kun painaa nappia, niin automaattisesti huhtelee pellolta kaikki noin viljat aina pois. Kohta pitäisi ruveta tuota noin tuolla. Kattokaa, kun oikein juoksee tuonne hopperiin ja sitten ne tulee tänne arkkuun. Otetaan tuolta siemenet pois. Inventaario on taas täynnä, kuraa laitetaan niitä tänne, niin kaikki paikat on sekaisin. Tuosta vähän siemennyksiä tätä käyvää. Istuttaa ne takaisin tuonne peltoon. Tänne tosiaan ajattelin tehdä tästä semmosen kyläläisturvallisen alueen. Jonnekka sitten otan farmerin, joka viljelee näitä peltoja sitten, kun minä käyn niitä aina tuolta noin nappia painamalla ottamassa ne viljat pois sieltä niitä. Sille ei jää mitään muuta kuin sormikäteen. Tai no mitään, sillä nyt jääkään käteen. No mutta kuitenkin. Tämmönen olisi suunnitelma ja ajattelin tehdä näitä peltoja tänne nyt sitten. Pari kolme vielä lisää vähän eri juttuja laitellaan niihin, eli tässä nyt on viljaa. Se on ihan sen takia, että noita lehmiä tuossa on ihan helpompi ruokkia. Ja sillä pystyy tekemään kauppaa sitten kyläläisen kanssa. Tässä mulla on tosiaan tää kellarirakennelma, nyt on pikkusen vielä ke. En oikein tiedä, että mitä tälle tekis. Alun perin ajattelin, että tuo tönö olisi tullut tähän päälle, mutta ei se tullut. Koska minä tykkäsin, että tuossa oli valmiina semmonen hyvä mäki, jota ei tarvinnut erikseen tehdä. Ajattelin, että no niin, tuohon me sen rakennetaan. Sisäpuolinen näyttää vielä vähän täältä. Koristellaan sitä, että mä ajattelin, että opiskelen tekemään noita bannereita ja katsotaan, jos tehtäisiin semmoinen hyvä systeemi, mitä voidaan sitten kopioida raakasti, niin saadaan tänne hyvän näköistä banneria seinille. Kyllä. Ja sitten, ennen kuin pimiä tulee, mennään käymään vielä tuolla. Tänne kanssa valasin jo vähän aluetta. Tuossa tosiaan tuo meidän pömpeli, tuon minä vähän matalaksi vielä. Mutta tänne vähän valasin jo aluetta, eli tähän saarelle. Minä ajattelin sitten kanssa rakennella jotakin pientä tönöä pystyy. Ja minä olen valassut näitä puita nyt vähän erillä tavalla kuin yleensä, tai aluetta siis. Eli olen ottanut tuonne puuhun lyönnyt aina tuommoisen glowstone kilkuttimen valasemaan. Ja tosiaan tähän ajattelin rakennella jotakin sitten vielä kahtelleen, että mitä. Ja. Tuohon tein tuommoista siltamallia jo pikkusen, että minkälaisilla yhdistellään sitten näitä saaria keskenään. Ja täällä lampaat juoksentelee vapaana. Olkaa hiljaa. Annipan Lehter tykkää, että lampaat on hiljaa. Täällä on vähän nostellut tätä maata ja näin. Tämä projekti on nyt yllättäen jäänyt pikkusen sitten niinku vaiheeseen, kun en tässä nyt ensinnäkään kauheasti ole kerännyt pelaamaan, ja kun on pelannut, niin on aloittanut tuhansia uusia projekteja ilman, että on saanut mitään valmiiksi. Niistä enemmän sitten seuraavalla kerralla, koska minä vähän luulen, että nyt ruvetaan olemaan niissä mitoissa, että
voidaan näiltä osin sanoa, että heippa, mahdollisesti, kyllä. Tosiaan, mutta tänne tuodaan niitä kyläläisiä sitten vielä. Jahka saadaan tämä alue vaan turvalliseksi, että ei tule mobeja kauheasti ja vähän polkua tuohon luonnostelu jo, että tuosta noin menee tuonne. No ja siellä kato, tämän takia pitää vielä valoja tuolla lisää. Luuranko täällä näin pyöriä. Kohta se minua yrittää ampua. Ei yritä. No mutta kuitenkin. Ja tänne päin tosiaan laajenee sitten kanssa jossakin vaiheessa ja on kuulkaa monenlaista suunnitelmaa. On niin monenlaista suunnitelmaa. En tiedä kerkeekö tekemään mitään. Mutta minä sanoisin nyt kuitenkin, että tältä erää jätettäisiin hommat niin kuin suurin piirtein tähän. Kuu nousee, suolla on mukavaa. Ja. Katsotaan seuraavalla kerralla taas. Oli kiva turista lyhyen aikaa, pidemmän aikaa. En tiedä mitä mieltä olette jaksosta. Jättäkää niitä kommentteja sinne YouTube-videoon. Sanokaa vaikka kavereillekin, että siellä se on hyvä. Nyt sitten nauhoittelen noita YouTube-videoita. Aikuinen mies sekä parempaa tekemistä. Ja tuota niin, ei muuta kuin paljon näkemiin.